Nyt ollaan tultu kokemaan nämä verrat, mitkä eilen iskettiin tuonne yyntiin. Saataanpa vasiten tuo jääkansi auki, niin nähdä, että paljonko siinä on tullut tuota, tällä jääsahalla, että paljonko siinä on yön aikana tullut jäät. On sitä aika paksusti jäätä tullut. Toista senttiä. Onko noin ruuvalamina? On. On, on. Eikä tullut tälle koiralle nyt sitä naruakaan, että saa sen kiinni, kun ottaa kaloja pois, mutta... No. Lähtäpä ne lapikkosen, niin... Hei, sinä sotkeenut jo siihen naru. Ei tunnu ainakaan, että... Joo. Mene vähän ne lakaa. Noniin, mene. Melkein tippu tuonne avainta, kun koettu niitä kohoja saada kiinni. Noniin, ei ollutkaan. Aha, ootapa niin. Kyllä voi ruveta tuolla alapaalassa kalloa. Näkyyshän se jossain. Joo, kyllä tää se pikkuhiljaa. Ei siellä ole. Oho. Ei kauta. Hetkinen. Joo. Vähän kauemmas. Hyvä. Siinä. Siitä kun kattelet, niin hyvin mennä. Hei, oota. Tää, oliko täällä kala? Oli, kato minkälainen ahave. Joo. Ihan alapaulassa. No niin, Nella nyt vähän kauemmas. Vielä sinne. Tässä on susti se yksi työkalu. No, lähtihän se koko ajan. Viimaamaan. Mennä perään tänne. Joo. Istu. Ensimmäinen verkko katottu ja tämmönen ahave oli siellä. Ihan mukavasti alako tämä. Eilen laskettiin illalla nämä, tai päivällä. Nämä verkot hetki ennen pimeää. Heti tuli tämmönen komia ahave. Älä. Noniin, hauki! Noniin. Missä se kapit? Avulla! Tämä on onneksi leppo ottaa tuosta. Joo. Noniin. Tuota vissiin vähän niinku irti, mutta sotken uudestaan. Reikäkin siinä on just. Aipa minäkin välillä. Riitän tuota. Menepä sinä vähän, mene sitä haukia, karkaa se hauki, mene katsomaan. Mm. Mene kauemmas. Joopa joo. No otapa minä, onko meillä se kai, se on suora. Ei, no. Joo. Se varmasti painaa.
Kyllähän tää keinotkeksi. Perkele. Täällä on toinen hauki. Voi helvata tätä hauen määrää. Sillä minä lopetin sen koko huomisen. Ai ja. Siellä on mantako siellä? Häh? Hirviä ahalle vielä. Eikö mikä tuo? Säyne. Säyne. Vittu, täällä on aivan mahdoton paikka. Mä joudutaan tällä hyvää ruualle. Joo. Jaha. Ei se tämä sitten. Pitäis lähteä kyllä. No niin joo, kantaa vähän aikaa. Niin. Joo. Sä kerätään romppaa tuolta kyllä. Joo. Ja kalasaalis. Joo. Tää on tähän semmosen ahavenia. Se on vähän semmonen rymyeetu sen ahkion kanssa. Tämä kannattaa puttua, tämä jää kohta tästä äsken huomasin, että tästä ryhtyä voisi jäädä kiinni niin helppoa. Nimenomaan. Tässä on semmoinen tasa. Lähetäpä kattoo, onko täällä mitään. Joo, ei naru ainakaan ollut pakenemassa. Tää on se tiukala. Tarttuko jo kiinni? Tarttuu. Otetaan nää pikkusen pitää. No niin, eli kolmas verkko ja montako meillä on kalaa jo siellä? Ei on kaksi haukia. Kaksi haukia, ahve säänny, neljä kalaa. Ja. Neljä kalaa. Joo. Kato, kun tuolla oot taas niinku äskettä alapalla. Joo. Ei ole. Ei ole. Hyvä. Ja tässä oli eilen kaksi. Ei. Niin tässä oli eilen se 420 grammanen ahve ja se hauki. Nyt ei tullut näillä tästä verkosta mitään. Kyllä alkaa olemaan kohdilla. Joo, on. Tässä oli aika pitkä väli vielä, mulla on pikkuinen. No nyt joo. On. Nyt on vetonarun kiinni verkossa. Nyt lähdetään avannosta. Koira irti. Hei. Säkä minun panna se kiinni. Ja katsotaan, jos tulee kalaa. Niin. Joo. Ja jos se kalaa tulee. Älä. Potkii täällä joku. Potkii. On täällä kalaa. Laitetaan vaan tuo koira kiinni. Joo. Kalaa siellä sätkii. No romppanella. Mennäpä tuolla Jukan tykönä käännä. Enkä tuu kun mä... No kun siellä on kalaa, niin en varmana tule. Se pitää saada yhdessä. Sitä kalaa sitten. Niin lähellä, tarpeeksi lähellä. No on se, katsoppa. Joo. Kohta. Kohta lähestyy, kun rupesi jo... Ka. Siellä on hauki. Hauki on kala, hauki on kala. Näitä tuppihaukia. Älähän enää sätki, että sotke itseäs lissä. Ei. Se on se kapula taas siellä. Oho. Eihän ihan tuppihauki ole. No ei ihan tuppihauki. Näitä on melkein kemieron mittakaavassa tuppia. Katsoppa tästä yläpäällä. Joo. Joo. Onko sekin taas jossakin? Joo, se on melkein muljunut tänne. Miten se on tuosta? Eikö se pyöräyttää pitkäsi jostakin? Se on tämä keviä alapaava nyt täällä. Oi p***. No. Tää meinas olla lujassa kiinni. Meinas olla tiukassa. Verkko. Mikä sekä vähän verkkoa?
Joo, niin sitten oikas. Saadaan oikastua tämä. Onko se Kemijärven kasvava kuhakanta syönyt kaikki siian poimia? Joo. Niin oli. Se oli ne pikkusiikaa tulossa. Sään ovat lisääntynyt niin paljon, että tuota... Syökö ne nuo talven aikana nuo siian kulut sitten? Joko? Joo. Ei ole täällä alapuolessakaan. Ei ole. Hyvä. Se näkee, se lähtee nipussa menee, jos alapaula on sekaisin. Niin jo. Tämmönen kalasaalis, tämmönen komia. Säynä ja ahve ja kolme haukia. Eikö Lekkinellä hieno saali? Yö aikana tuli tämmönen kalasaalis. Kolme, eikö neljä verkkoa siinä oli? Eilen tuli tosiaan ne kolme ahven, ei kun kaksi ahventa ja yksi haukia.